four player mission on. Mä oon vähän verin. Heidi, pois Pani siitä. Vittu. Heidi, hus. Juno! Juno, unstoppable train. We can do this! We can... Henka on päälle tästä vai? Ei. Henka, varo! Oh shit, älä sinne päin! Mä oon mikä. Näytäks. Joo, te voitte tappaa. Joku se ei saa tiedä. Puoli milliä jäljellä. Nyt vähän. Mä laggasin. Joo, mä huomaan sen laidat siinä sivussa kiinni. Oh shit! Älä!